Moikka, se on uuden videon parissa. Fufitsu täällä taas, terve. Joo, tää on sitten Spider Part 3 läpipelu, osa 3. Että joo, viime jaksossa me vedettiin niinku tää kenttä, tai tää maailma, niin varmaan seuraava on sitten toinen maailma, eli let's go. Oliko se täällä? Vai joo? Ei, toi oli tuo. Joo. Se oli tänne. Vai oliko? Mä en muista. Mä en oikeastaan muista. Miss kohtaa se oli? Joo, se oli täällä. Eli tänne. Et näköjään aikaillut En vissi aikailu. Hyvä. Voit matkata rauhanturvaajien maailmaan, jos haluat. Kyllä. Lähdetään. Menen rauhanturvaajien maailmaan. Joo. Mennään sinne. Mennään sinne. Kyllä, let's go. Että joo. Toi valo vähän heijastaa sinne, mutta ei se kai mitään, mutta mä varmaan vedän tässä sitten tämän kentän ja sitten sen toisen kentän silleen tämän kentän varmaan sitten kohta silleen. No niin, ketäs me ollaan pelastettu nytten? Sen nimi on Titan. No niin. Tervetuloa rauhanturvaajien maailmaan. Hyvä. Katso miten aarteemme on viety ja käännetty meitä vastaan. No. Tuo aarteemme takaisin Spyroon. Minä yritän tuoda aarteemme takaisin. Se ei ole vielä varmaa, mutta toivottavasti. Eli tuonne kosko. Sinä pois. Miksi mä olen tykistä? Onks täällä? Onko täällä sitä tykkijuttua vaiko? En mä tiedä. Mutta mennään takaisin tuonne. No niin. Siitä. Oliko näissä? Ei ollut. Noissa ei ollut mitään ja mene pois. No niin. Täällä ei oo mitään. Tuolla on 2 on. Monta jalokiviä, sinistä ja vihreää ja punaista. Täällä on lisää vihollisia. Ota se. Noniin. Te pääsitte teltoihin ja meitä ei tässä näy. Tuolla ei oo ketään. Mitä sinä naurat? Mene pois. Mene ohi. Et päässyt. Ette päässyt. No niin. Lopettaakaa se. Lopeta tuo. Nyt ohi. Sä et voinut vetää ohi. No niin. Mene pois. Älä pyllistä yhtään siinä. No niin. Siitä. Ohi. Noin, ammutaan tykillä. Siitä tulee. Pommi. Oho, väärä. Pommi. Miten toi saadaan pois? Tosta. Oi. Noin, siitä. Siitä saatiin noin pois. Noniin, pois. Ei. Tuolla on elämä. Kiitos siitä elämästä. Noniin, tykin kuulo. Oliko tää ketään? Ei ollut. Mene sulaa siellä. Noniin. Ja se on hyvin vahva. Onko? Ehkä mä näytän sen sinulle, jos etsit 1200 varastettua aaretta. 1200. Okei. Ei kuinka. 79. Okei. No niin, ketä? Ei, Spyro! Terve. Sudenkoitos Fox on suojellut sinua hyvin. Selvä. Hieno homma. Niistä pitää se voimissaan syöttämällä sille paljon perhosia. Hyvä homma. Syödään sille sitten perhosia. Tai no, miksei syö sinua, koska sä olet tosi
silleen lohikärme. Noniin. Vitsit sikseen. Ai niin oho. Upsista. Vedetään tää sitten vielä toinen kenttä perään kuulee. Tai tässä jaksossa mä varmaan vedän 2 kenttää luultavasti. Tai ensimmäistä kenttää en mä tiedä. Noniin. Osu siinä. Noin. Tykki! Ammu. Hyvä. Sinä ammuit sen. Jee, let's go. Jee. Pika, jee. Joo. Papu. Ai niin, tossa on toi. Tommoinen kudapallo. Eli tuosta noin, tosta noin ja pois se. Oliko siellä jossain se avainlukku? Näin se. Ei vissi. Mene pois. Oliko siellä mitään? Ei ollut. Ai tossa on toi yölento. Joo. Mutta ei vielä sinne. Ei vielä sinne. Mä teen silleen, että mä sitten varmaan läpäisen noin lentokentät sitten omalla ajalla, kun kukaan ei jaksa oikeasti katsoa niitä, kun mä peilaan koko ajan. Niin tarvitaan vähän enemmän aikaa kuin minuutti. Silleen ainakin minun mielestä tarvitaan. Miten? Okei. No mä otan noin kohta. Mennään sinne kohta. Mutta nyt tänne. Pääsin sinne. Let's go. Ai täällä on tää ava. Noniin. Miksi mä tulin tänne, kun ei tän pääse muut? Noniin. Selvä. Eli. Sori, mä oon vähän yskäs. Mulla on vähän yskää, bro. Mulla on tätä yskää vähän, bro. Koska, mä en tiedä. Mulla vaan yhtäkkiä tuli tämmönen pienimoinen yskän tynkä. Eli te joudutte kuuntelemaan yskääni ja voivottelemaan siitä sitten, koska se on... Noniin. Ei, tuolla on taas toi nännättelijää. Mene... Noin, sun ei... Noniin. Hienosti sujuu tämäkin. Gunnar pelastettu. Let's go, Gunnar. Hyvä. Minkä? Haluan vain potkia vähän. Kunhan kärtsäät nuo viholliset ja keräät aarteen. Mutta minkä kohtalon? Eikö kaikilla ole tarkoitus tässä maan päällä? Silleen maan päällä. Kaikilla on tarkoituksensa. Toivotaan, että on. No niin, eikö täällä ollut se? Joo, no niin, menkää pois siitä. Mitähä? Missä oli se? Niin. Näinkö mä muka väärin? En mä voinut nähdä niin väärin, että mä... Missäs on se avain? Silleen. Mä haluan löytää sen avaimen, kun täällä oli se lukittu arkku. Se on jossain, mutta mä en nyt löydä sitä, missä se on. No mennään tosta. Mä näin vissiin väärin, kun ei tuossa oo mitään enää. Vai otiks mä jo? Otin vissiin. No. Pääseks tonne ylöskö? Mä en oo varma. Tosta kyllä pääsis. Joo, siitä tähän pääsee, mutta... Missä se avain, kun täällä on se lukittu arkku? Vai onko täällä jossain toinen paikka, missä se voisi olla? Koska täällä mä en löydä sitä. Joo, ei tuollakaan oo mitään, eli... Oisko se sitten app? Eikö tuolla ole se arkku? Jännekö? Miten mä en nähnyt? Mä en voi olla noin sokeaa. Miten? What? Okei.
oikeesti mä en ole noin sokea, että mä niinku... Mä en ole noin sokea, mutta näköjään mä olen. Tähän kenttään sit, no niin. Ai, mä melkein kuolin. No niin, antakaa lisää. Oliks siinä elämä? Missi oli? Oho. Enpä huomannut, että siinä oli elämä, mutta... Takaisin. Elikkäs tosta. Noin, hyvä. Ja nytten mä en halua nytten munata tätä. Nyt please, mene. Hyvä, siitä. Ja sitten onks täs vikat, noi. On. Ei. Onks? On. 100 kentästä, 100% kentästä suoritettu, joo. Joo. Ei! Sä et voinut törmää tuohon, mutta... Tässä kerkee vielä vetää yhden kentän. Joo, yhden kentän voi tekee, tai niin. Tää on bossi, eli tänne. Mennään siihen. Noniin. Noin. Tää on bossi. Ihan selkeästi. Noniin. Ootko huomioon? Oikeesti. Tää on taas sitä. Mene pois. Sinä tipuit sinne. Upsista. Ei ole ongelmani, jos sinä menit. Kui korkealla tää ees on? Tää on vissi joku aika korkea vissi, kun tää on pilvien yläpuolella. Et joo. Noniin. Ja siitä. Mene pois. Noniin. 3 yhdelle. Ai. Noniin, menkää siihen. Mene sinä nyt. Sinäkin siitä oli piilossa vissiin. Täällä ei oo mitään. Etkö? Tuo on yksi jalokivi. Ei tuonnekko. Pääsinkö? Pääsin. Hyvä, noin. Noin nikkäs. Noin. Ei, melkein. Tää on vissiin lukittu arkku jossain. Jossain on lukittu arkku, mutta mennään tuonne, koska toi on lähimpänä. Ja ohi. Miten sä käännyt siitä? Sä ois pitänyt päästä siihen, mutta sä et vissiin. Ei ole noin lyhyt matka. Noniin. Noin. Hyvin sä pääsit. Kun kerran ylit, niin hyvin sä pääsit. Ei. Ei. Tuolla on toi bossi. Tai silleen. Noit ei voi oikeasti sanoa bosseiksi. Noi on liian pieniä viholaisia. Mä en sano ainakaan noit bosseiksi. Troja. Oliko se Troja? Tronto. No pelastettiin Tronto. Let's go. Hänen kannattaa tarkkailla selustaansa. Noniin. Mä tarkkailen hänen selustansa ja grillaan hänet nuotiolla. Eikö se sovi? Tuu päälle. Joo! Osuit sä vissiin siihen. Hyvä, että osuit. No niin, toinen vaihe. No niin, siitä. Osu. No niin, siitä. Noin. Pallaako vähän pylly? Pallaako vähän? Pikkuliekki. Siinä on pikkuliekki. No niin, ai. Suoraan ohi. No niin, tule. Ai. Toi ei oo noin vaikeaa. Toi ei oo oikeesti noin vaikea. Ai! Miksi mä menetän koko helttiä tossa? Noin! Siitä ei se ollutkaan vaikea. Mä ajattelin vaan, että se ei ollut vaikea, mutta... Näköjään... Oli. Ai. Noin. Siitä.
onks tässä vikat jalokivet tästä maailmasta? Veikkaisin. Kö? Jaa, siinä. Joo. On. Siinä on vikat, eli 100 kentästä suositettu ja siitä voidaan palata kotiin ja rauhanturvaajien maailmaan ja lopetella sitten tämä video tähän luultavasti. Ja varmaan sitten mä vedän sitten seuraavassa jaksossa noin loput kentät tästä maailmasta ja sitten joo, mutta mä teen silleen, että mä vedän noi lentokentät omalla ajalla ja se oli Fufitsu täällä taas, terve. Tilatkaa tää kanava, tykkäätkää tästä videosta ja kertokaa kommenteissa, että haluatteko se part 3, part 4, niin mä teen sen ja ei kun Spyron läpipelu jatkuu ja se ois moro.